pitää mennä töihin. Katos, täällä on meidän sähkökomponenteista juttu. Juhannekselta on voisi kysyä lisää näistä. Moro. Ei Johannes, mä olin just sua etsimässä. Moro. Huomasin tuota meidän nettisivuilta, että siellä oli sähköistymisestä juttua. Onko tää meidän e-lion on saatavilla? Joo, on saatavilla. Viime syyskuussa julkaistiin meidän upouuskokonaisuus liikkuvien työkoneiden sähköistämiseksi. Okei. Mihin tarpeisiin tämä e-lion sopii? Se sopii laajaan kirjoon asiakastarpeita. Meillä löytyy ratkaisut sekä ajovoiman siirron että työliikkeiden sähköistämiseen. Asiakastarpeina selvityksen perusteella nähdään muun muassa lainsäädännön paineet, energiatehokkuus ja matalammat käyttökulut. Mitä hyötyjä tällä e-lionilla voidaan sitten saavuttaa? Me on lähdetty liikkeelle loppukäyttäjien tarpeista. Melutason alentaminen ja päästöjen vähentäminen paikallisesti ainakin. Mitäs kaikkea e-lionin tarjontaan kuuluu? Se sisältää kokonaisratkaisut tai vain yksittäiset komponentit. On ehkä parempi, että tekninen asiantuntijamme Hakulisen Jari kertoo tästä sulle lisää. Lisää näittekin ensi videossa. Kiitos.